No niin, Hellure ja Helle tunteet tässä. Nyt ollaan uuden videon parissa ja mulla on paljon uutta näytettävää täällä. Pistää vähän ääniä pienemmälle. Tosiaan mä sain tehtyä tämmösen jousen. Tai tää oli se, missä oliko siinä Power 3. Niin nyt mä sain tehtyä tähän Power Even. Tää on vieläkin aika huono, että saattaisi olla Mending tai Infinity. Mending ja Infinityhän sä et saa samaan poviin laitettua. Mutta tässä videossa mä katsotaan mitä mä oon tänne tehnyt ja katsellaan vähän mitä on uuden päivityksen mukana tullut. Eli kuparijuttuja on tullut uuden päivityksen mukana. Mä kävin tosiaan seikkailemassa jonkun 6000 blogin päässä. Täällä on vähän saalista, sieltä aika köyhä saalis. Mä löysin Luskhaven. Täällä on näitä aksolotleja vai mitä ne on. Täällä on vähän kaikkea roinaa Bastionista. Missä täällä on crafteri. Eli tänne kun mä kirjoitan tätä copper. Niin täällä, niin nää on uusia nää copper barsit, vai mitä nämä nyt on, copper armorit. Miksi mä puhun englanniksi, kun Suomessa ollaan, en tiedä. Näitä kuparityökaluja, kupariarmoreita, tämmöset. Näitä ei vissiin pysty itse craftaa, näitä löytää vissiin Strongholdin kirjastosta, ainakin on joskus löytänyt vissiin, en tiedä, onko oikeassa vai väärässä. Nämä on uusia, nämä chestit. Täällä on tullut paljon uusia kuparijuttuja ja mä niitä nyt on vähän käyttänytkin tähän laittanut. Tähän tosiaan tulee Netherät armorit. Sitten täältä löytyy tää trimmihuone, tää on vielä hyvin keskeeräinen. Sitten mä oon aloitellut ton Netherin, tuosta Nether-basea, mutta se ei ole vielä valmis, niin sitä ei tässä jaksossa näytetä. Tuosta vähän kultaista porkkanaa. Täällä on musiikkihuone. Täältä löytyy kaikki musiikkilevyt. En tiedä onko näyttänyt jotain joskus, mutta... Sitten täältä löytyy Nether-varttihuone. Mulla oli tylsä, niin ei vaan jonkun tämmöisen huoneen ja laitoin sinne vähän näitä kasvaa. Tänne tulee varmaan jotakin muutakin. Sitten mennään kattoo tänne. Siellä ei ollut onneksi. Joo, tää on väliaikaisesti vaan tässä nää kasvamassa, koska mä tarvitsen noita yhteen projektiin. Niin ne on vaan väliaikaisia tossa. Ja sitten me mennään tänne, eli niin nämäkin hapettuu nykyään nää salamajohtimet. Täältä löytyy mun ylpeyden aihe, mihin mennyt ihan hitosti kvartseja ja muitakin resursseja. Eli tässä tulee tämmönen mikä tää on, temppeli. Vähän niinku temppelin tyylinen, mutta tää on aika pieni. Mä otin inspiraatiota ja lähdin sen pohjalta tekemään vähän niinku mikä lakolla on se, mikä aasialainen temppeli vai mikä lie onkaan. Niin, mutta tää on paljon pienempi mitä sillä oli, siis lakolla. Mutta tää on ihan riittävä. Tähän tulee vielä toinen tai vielä kolmaskin kerros, ehkä en tiedä mitä tässä. Tää on kaikki valkoinen, mitä tässä näette. Ne on kvartsia, paitsi tää lattia on valkoista betonia. Tää on niinku kaikille kuolevaisille tämä tila ja tonne tulee kans jotakin. Ja sitten nuo yläkerrat on sitten niinku semmosille hallitsijoille. Tässä on kupariportaat, nää tosiaan hapettuu. En tiedä pitäisikö näihin laittaa hunajaa, että hunajakennoa, että saisi sitten silleen, että ne ei hapetu, koska tääkin on ihan hieno näköinen. Nää muuten pitää purkaa täältä. Ne on rumaan näköiset tossa. Tosiaan tää on lasipaneelista tehty. Tuolla on yksi kylä. Tästä näkee hienosti tonne. Pitää vähän muokata tätä. Tää on ihan hieno. Ja tänne tulee jotakin, en tiedä vielä mitä, mutta mä en suunnitellut. Täällä oli varmaan, täällä oli tää kuparia. Ne tuonne. Mihän mä ne mun glowstoneet nyt laitoin? En tiedä. Tähän tulee varmaan armor standit ja näihin joku hienot armorit. Niin alle vois laittaa kyllä glowstone, että se vähän valottaa sieltä. Vähän valottais sieltä ja tähän tulee sitten semmonen harjakatto, semmonen kultaa laitetaan sinne. Ja sitten kun mulla on täällä, voin näyttääkin. Kun on päästä sinne asti. Täällä. Ei täällä on vaan kaikkea roinaa. Täällä. Näistä Prismarinin brikeistä, niin niistä saisi tehtyä niitä, mitä ne nyt on, niitä portaita, niin ne tekee usketta siinä katossa. Tää vaan löytää toinen vesitemppeli tai joku vesitemppeli ylipäätään, että saisi kerättyä niitä sieltä, mutta se on aika vaarallista.
yhteen kertaan tai yhdellä kerralla joku olinkin sinne. Onneksi ei ole mitään, niin kun silloin mulla ei ollut vielä näitä hyviä työkaluja tämmöisiä. Mutta kuitenkin niin semmoista. Tähän varmaan tulee vielä 3. kerros tai niin tää alakerta tämä kerta, sitten toinen ja vielä toinen sinne. Pitää katsoa, mitä sen tekee, että mitä korkeampi se on, niin sitten näyttävämpihän se on. Ja kyllähän tästä, ai niin täälläkin on vielä. Nyt kun mulla on taksolotleja, niin mä yritin tehdä semmoista taas vähän matkin lakkoa. Siltä kun sillä on se, mikä Petro vai mikä se on se aksolotti. Niin sille noille aksolotteille voisi tehdä tähän semmoisen niin vähän saman tyylisen, mikä lakolla on. Ja se on sen akvaarion, mutta en ole päässyt vielä alkua pitemmälle, kun mulla on nyt monta rautaa täällä tulessa, kun monta projekteja on kesken. Tosiaan täällä on tilaaja, kun mä pistin yhteispostaustakin tästä, että täällä on tämmönen 92 tilaajaa. Iso kiitos siitä, että näin paljon on tullut tilaajaa näin lyhyessä ajassa. Niin kun se 100 tilaajaa tulee täten, tulee epinen spessuvideo, tai useampia ehkä niitä. En kerro vielä mitä ne on, mutta kuitenkin. Tähän on sitä varten tää yksi sarake tässä, tai tää koroke. Että sitten kun tulee se, jos tulee, en tiedä, että tuleeko tässä 100 tilaajaa koskaan. Se voi olla, että ei tule. Mutta todennäköisesti tulee, niin se on sitä varten, että siihen saa sitten sen nollankin laittaa. Mutta eikä tässä. Jos tykkäsit videosta, pistäkää videolle, tykkäsit, tilatkaa kanava. Ja me nähdään ensi videossa. Se olisi moi moi.